Ide keskittää kohti Huutasta. Muisteleeko tässä joukkueiden vaihtoalueella aika hiljaista? Kyllä se Inter muuten valmistelee vaihtoa. Tässä näitä Vepsun paikkoja, mitä viime minuuttien aikana ollaan nähty. Verrattuna siihen ensimmäiseen jaksoon, niin nyt VPS on saanut painetta sinne Huutasen maalin suulle. Ja nyt kun näitä hidastuksia täällä kelaillaan, niin samaan aikaan kerrottakoon, että Huutanen saa varoituksen tästä ajan peluusta, mistä häntä varoitettiin. Sen myötä VPS:lle epäsuora vapaa potku ja sieltä painetaan pallo maaliin! Peter Michael iskee kauden 14 maaliinsa kasvattaen oman maaliputkensa. Nyt tämän maalin myötä